Hyönteiskantojen aleneminen on huolestuttavaa sen takia, että hyönteiset on yksi maapallon lajirikkaimmista ja yksilörunsaimmista eliöryhmistä. Ja kun maapallolla elämä ylläpitää elämää, niin hyönteiset hyvin lajirikkaina ja yksilörunsaina ryhmänä, niin ne vaikuttaa suuresti muiden eliöryhmien elämään ja ekosysteemien toimintaan. Jos ajatellaan vaikka meidän ihmisen kannalta, niin hyönteiset vaikuttaa, on tosi tärkeitä pölyttäjiä, ja voisi sanoa, että meidän ruoantuotanto riippuu hyvin pitkälti hyönteisten suorittamasta pölytyspalvelusta. No nyt viimeisten päivien aikana on keskusteltu tosi paljon hyönteiskantojen alenemisesta, ja keskustelu on saanut aika värikkäitäkin muotoja. On tärkeää huomata, että kaikki hyönteislajit ei tule häviämään sukupuuttoon seuraavan 100 vuoden aikana. Se ei kuitenkaan poista sitä tosiasiaa, että hyönteiskannoilla menee huonosti eri puolilla maailmaa. Me ollaan viimeisten vuosien aikana saatu yhä enemmän huolestuttavia tutkimustuloksia sekä pohjoiselta pallonpuoliskolta että sitten viime vuonna esimerkiksi trooppisista sademetsistä, jotka osoittaa ja viittaa siihen suuntaan, että hyönteistä on hätää kärsimässä eri puolilla maailmaa. Tämä kaikki liittyy isompaan ilmiöön, joka tunnetaan luonnon köyhtymisenä eli biodiversiteettikriisinä. Esimerkiksi sukupuuttonopeudet on tällä hetkellä moninkertaisia verrattuna siihen, mitä olisi normaali tilanteessa. No mistä hyönteiskantojen aleneminen johtuu? Se johtuu siitä, että elinympäristöt, hyönteisille sopivat elinympäristöt, ne on tuhoutunut tai pirstaloitunut tai niiden laatu on heikennyt. Myös ilmastonmuutos vaikuttaa todennäköisesti suuresti hyönteiskantoihin ja niiden muutokseen. Ja toisaalta hyönteisten tapauksessa myös kemialliset torjunta-aineet, joita on käytetty hyvin holtittomasti eri puolilla maailmaa viime vuosikymmenten aikana. No mitä me voitaisiin tehdä, että me parannettaisiin hyönteisten tilannetta tulevaisuudessa? Mun mielestä tärkeää on aina muistaa se, että toivoa on aina. Eli hyvällä päätöksenteolla me voidaan vaikuttaa hyönteiskantojen kasvuun tulevaisuudessa ja hyvinvointiin tulevaisuudessa, mutta toisaalta meillä ei ole aikaa odottaa niiden päätöksien kanssa kovinkaan paljon. Ja niitä päätöksiä varten niin me tarvitaan enemmän tutkimustietoa. Esimerkiksi täällä Suomessa me tarvitaan ilman muuta enemmän tietoa pitkäaikaista seuranta-aineistoa hyönteiskantojen muutoksesta. Ja se on semmoinen, mihin meidän pitää lähitulevaisuudessa keskittyä. Ja toisaalta on aina hyvä muistaa, että jokainen voi omilla valinnoillaan vaikuttaa hyönteiskantojen hyvinvointiin tulevaisuudessa.